Tervehdys. Tere, tere. Itsenäisyyspäivä on vietetty ja surut on voitettu ja ollaan tiistai on toivoa. Ai no, tiistaikin on toivoa. Niin, enemmän tai vähemmän kaikki. Joo. Tiistai myös. Mm. Kyllä, kyllä. Siitä vaan sitten seuraavaa salaisuutta. Tiistain salaisuus. Tiistain salaisuus lähtee 7. siitä. Päivän salaisuus. Jaha. Siinä on Maljojen kuningatar. Maljojen kuningatar. Tämä on aika salaperäinen kortti, koska kyllä, tässä niin kuin, tuolla Maljassa tapahtuu luomisen. Se on niin kuin tuo hetkinen Maljojen. Siinä. Joo. Se. Yes, yes, kyllä, se. Kyllä. Täältä löytyy Maljojen kuningatar. Joo. No, hienolta kuulostaa kyllä noitten jotenkin noitten edellisten ja edellisen kortin jälkeen. Kyllä. Loistava. Loistava niin kuin semmoinen ikään kuin jotenkin uusi liikkeelle lähtö. Kyllä. Musta kun ollaan oltu nyt tässä kalenterissa vähän tekemisessä tuollaisten niin kuin pikkasen vaikeidenkin asioiden kanssa, niin silloin yleensä meitä valmistetaan siihen, että se sisäisen voiman etsintä voi alkaa. Koska ilman sisäistä voimaa me ei täällä kyllä pärjätä. Aivan. Ja se meillä täytyy olla käsitys siitä, että miten se meidän sisälle muodostuu se luova voima. Ja miten löytyy tunteista ja rakkaudesta, miten sieltä löytyy sellainen tasapaino, että me voidaan itsessämme kaikessa hiljaisuudessa, kaikessa rauhassa luoda itsestämme käsin jotain voimakasta ja vaikuttavaa. Kyllä tuossa semmoinen on, niin kortista itsestään ilmenee justiin se, sellainen mahdollisuus ja jollain tavalla viisaus myöskin olla tekemisissä sen oman tunnevoiman ja tunneenergian kanssa. Ehkä aika paljon justiin tunnevoiman kanssa. Kyllä, kyllä. Ja siinä on niin kuin hirveän tärkeää se, että ne hajoamiset niin kuin sinne muiden puolelle tai sitten oman egon puolelle, että semmoisia niin kuin hajoamisia ei enää tule, vaan se lähtee niin kuin sieltä. Sydän on se meidän todellinen niin kuin luovan voiman moottori, että kun se ei lähde epärytmiin toimimaan, ei egoiluun, eikä niin kuin muitten niin kuin kuviteltuihin toivomuksiin. Aivan. Tai muuhun, niin silloin me ollaan vahvoilla. Kyllä, ja se kannattaa muistaa, että ne, mitä me ajatellaan, että toiset ihmiset haluaa, toivoo tai odottaa, niin niissä joskus voi olla perää, mutta hyvin usein niissä ei ole. Ja joo, siihen ei oikeastaan parane niin kuin liikaa heittäytyä. Otetaan vaikka sellainen kanssa, kun me etsitään sisäistä voimaa, niin se löytyy sisältä. Kyllä. Ja sitten otetaan, niin kuin, onhan se toki niin kuin meissä on oma voima ja sitten siinä meidän rakkaissa ihmisissä on voima, mutta otetaan ne vaan voimana eikä minään sellaisina niin kuin esteinä. Aivan. Kyllä. Nautitaan siitä, että voidaan olla yhdessä ja olla vahvoja omassa sisäisessä voimassa. Kyllä. Kiitos. Kiitos.